KJK under 15! Kaikki vastaan kaikki. Sain uunotettua jätkät tähän peliin. Mutta rohkeita poikia. Valmiina. Liiku! Ampukaa! Tuomari kuvaa. Hyvä. Tuomari. Tuossa talossa on jätkä. Me lahtaan se. Kierrä myötäpäivään sinne selän kautta. Me mennään vaan, me ampuu sen sitten ikkunasta. Se ei tiedä tuon taivaallista nyt tilanteesta. Tuomari tulee valkoiselle Fordille. Ja tornis jätkä. Se on ihan lirissi ja pari laukausta sinne torniin. Torni jätkä listittiin. Mestaruustaistelu, kaksi jätkää jäljellä. Ratkaisuja vaan jätkät. Piippu vaan koko ajan siihen vihollisen suuntaan. Hyvä. Siitä kättelyt, hopea, kulta. Mestaruustaistelu päättyy. Jo perseellä.